Taakkana se kulkee mukana. Sairauden värittämä menneisyys. Ei sen ole pakko olla nykypäivää. Raahaan vanhoja tapahtumia mukanani. Haluaisin päästää niistä irti. Haluaisin, että ne eivät aiheuttaisi tuskan tunnetta sisälläni. Mikä tämän matkan tarkoitus on ollut? Haluaisin niin jättää kaiken taakseni, mutta mitä se olisi, mitä haluaisin menneisyyteni tilalle? Aina palaan saman kysymyksen äärelle. Miten voisin olla normaali? Tuntuu, etten ole tarpeeksi hyvä, että olen hylkiö, outo, ulkopuolinen. Se, mistä olen lähtöisin, se, minkä matkan olen käynyt, se, mihin olen tullut. Tunnen itseni sanattomaksi. En tiedä, mitä pitäisi ajatella kaikesta menneestä. Oloni on tyhjä ja tarkoitukseton. Haluaisin hyvää oloa, mutta harvemmin koen sitä. Kun en edes ilmeisesti kunnolla tunne itseäni. Miten voisin tietää edes vastauksia kysymyksiini? Yksinäisyys on samaan aikaan helppoa ja vaikeaa. Vuorovaikutus ihmisten kanssa on vaikeaa kaikkien menneisyyden pettymysten vuoksi. Luottamukseni on petetty liian monta kertaa. En osaa olla oma itseni ihmisjoukoissa. Tunnen todella harvoin yhteyttä ihmisiin, aitoa yhteyttä, enkä osaa tulkita ihmisiä. Yksin ollessani taas usein ajatukseni rupeavat kiertämään negatiivisuuden kehää, enkä osaa katkaista sitä. Se tunne, kun haluaisi tehdä kaikkea, muttei jaksa, tai tekee kaikkea päämäärättömästi poistaakseen ahdistuksen, saamatta kuitenkaan vietyä mitään loppuun asti. Olen sieluton ja ruumiiton olento. Olen kasvoton. En tunnista ruumistani omakseni. En tunne itseäni. Elämä, se mahdollisuus on meille annettu. Kortit jaetaan meille lapsena. Lapsuus- ja nuoruusvuosien kokemukset muokkaavat meitä. Minulle ei jaettu kovin hyviä kortteja lapsuus- ja nuoruusvuosinani. Jos haluan toipua ja eheytyä, minun täytyy nyt aikuisena jakaa itse itselleni paremmat kortit kuin nuorempana sain. Haluan kääntää kasvoni kohti totuutta, kohti aitoa minua. Kaikkien oireideni takana olen oikeasti joku, mutten edes itse tiedä täysin, mitä sieltä tulee paljastumaan. Minä osaan nykyään arvostaa mahdollisuuttani elämään. Elän aitoa elämää, aitoja ihmisiä ympärilläni. Ehkä pikkuhiljaa rupean löytämään ne omat rajani, löytämään jopa sitä kuuluisaa elämän tarkoitusta. Aina sitä sillä hetkellä luulee jo tietävänsä kaiken ja nähneensä kaiken. Pitää osata olla nöyrempi ja avoimempi elämää kohtaan. Antaa sille mahdollisuus näyttää ihanin ja hirvein puolensa. Elää täysillä joka hetki. Elää optimistista elämää. Koittaa löytää epäonnesta onni ja rakastaa tätä elämää kaikkine syvine kuoppineen.